Moi, mä oon Roope. Ja mä oon Sergei. Ja me näytetään teille tänään miten tehdään, tai miten harjoitella tekemään muscle-uppia. Eli nyt ihan alkuaskeleena, niin kun aloitat harjoittelemaan sitä, niin me ainakin aloitettiin harjoittelemaan muscle-uppia tälleen, näytetään. Niin tässä on meidän malli. Sergei. Ja tällä. Että ei oo koko paino päällä, mutta muscle-uppia silti niinku reenaa. Ja mä nyt voin näyttää teille miten muscle-uppi tehdään. Mä menen tohon vähän korkeampaa tankoa, niin mä pystyn vetämään sitä suoria käsiltä. Mä käyn osa muscle-uppi ihan täydellisesti, kyllä se menee. Ja mä nyt annan teille pienen neuvon, että kun te olette siinä tangossa, tälle, niin sitten kun te lähdette näin, niin ottakaa vähän polvilla vauhtia siihen, että sit pääsee sinne ylös ja sit vetää sen dipin. Ja sit voi tehdä silleen, että niin kuin mä nyt teen, heittää ensin toisen käden ja sit alkaa nostaa. Eli mä nyt näytän teille, miten muscle-uppi tehdään. Noin. Siinä oli muscle-uppi. Joo. Mä voin nyt näyttää teille, että miten muscle-uppiin saa haastetta lisää. Että jos tuntuu siltä, että muscle-upit alkaa mennä rennosti, niin sit vaihtaa matalampaa tankoon ja alkaa tulee haastetta. Mä voin nyt näyttää tässäkin yhden muscle-upin, mitä tehdään. Noin. Ja toivottavasti opitte tästä jotain ja tsempatkaa toisianne ja reenakkaa. Moro!